täällä on Jutsu ja tänään mä pelaan tämmöistä hienoa peliä kuin Contra. Ja minä en pelaakaan sitä yksin, vaan jälleen kerran mun pikkuveljen kanssa. Sano moi. Terve. No niin, ja eiköhän aloita pelaamaan. Näin. Ja tässä pelissä siis pelaamme miehien puolesta. Minä olen tämä sininen, joka hyppii. Ja pikkuveli on tuommoinen punainen, joka hyppii myös. Nämä on tämmöisiä pahiksia, jotka ovat tehneet jotain pahaa ja ne pitää tappaa. Minne se meni? Minun! Supervoimaa! Mitenkäs nyt suupantaan? Hui, en halua. Tyhmää! Minä olisin mennä sitten sillan päältä. Kuule. Ei. Tyhmää. No. Ei. Mutta mulla on hieno pyörivä panos. Aika hieno. On. Heh! Tuotte perä tankkiin sitten tappomut. Mä en osaa laittaa tätä. Et osaakaan. Liian hyvä peli. On. Hui herra jumala! Ja kauhean arpeavakset tullee tuolta. Oota. Mistä hyppää? Älä mene. Minä hyppäsin jo. Mä tapoin sen. Sä vaan pysähyt siellä, kun mä en pysty menee. Mä haluaisin ottaa tuon supervoimaan. Oikeesti. Mä vaan väistän. Wow! Unitauko. No. Tyhmä, mulle jäi se outo. Niin, se on tosi outo. Tää on sairaan hyvä. Mä oon pelannut tätä peliä ennenkin. No kyllä pidäkin. Et ole. Ja jälleen kerran ehkä taisin unohtaa taas alussa sanoa, että tää on retropeli. Heh. Oota! Se vaan se. Liiku! Noniin. Sä tiput varmaan. Noniin. Tän jälkeen tulee Ai tommonen... niin, voi vitsi, se oli niin hyvä. Käper! Oudon portin jälkeen tulee tavallaan toinen kenttä. Voi anteeksi taas. Kauhea yskä ja nuha vieläkin. Toinen kenttä. Jee. Puhuu outosti. Niin juuri. Sori, jos mun ääni kuulostaa lapselliselta, vaikka en ole enää niin kuin lapsi. Se on minun! Kiitos. Se kyki. Hei, minkä mä otin? Mikä se on? AMG. Letänopperi. Nyt. Kuule. Ahaa. Mä ammuin sen. Aija. Ei kun sä ammuit sen. Mulla ei liiku taaskaan, kun liikkua. Toi varmaan se helpoin kenttä. Oliko mun pakko kuolla? Oli. Taas. Jee. Hienoa. Mitä nyt? Pitää maasta ampustaa. Älä. Nyt tulee ensimmäinen possu. Se on possi. Se on boss. Se on pomo. No niinpä justiinsa. Joku semmoinen. Olkoon vaikka sika. Sika. Eka sika tuli nyt. Aika hienosti. Juuri niin. Silleen mä vaan kuolin. Tässä pitää käyttää tätä. Ei mun pelkkää tehdä näin. Heh. Tuo outo pallo hipaisi minua. Sori taas. Tää tekee ihan liikaa voltteja. Äijä.
Aika hyviä parkourissa varmaan olisivat. Katolta toiselle. Juuri niin. Jospa me nyt päästäis, kun me nyt ei tapeta toisiamme. Okei. Okay. Ai sä sait sen, mä katsoin, että mä sain sen. Mä! Miksi sä tapoit mut? En mä sua tappanut. Ei kun ne sieltä sinne alle, niin sen takia ne kuolit. Joo, eikä tajusi se. Parkour! Heh. Minun R. Koska minun sukunimi alkaa R:llä. Ai jaa. Ei alkaa. En tiedäkään sitä. Ei alkaa. Höh. Sinä pääsit niinku helpoiten tonne ylös. Miten niin? Sä kuolit. Taksi! Taksi tuli. Hei! Ai minä katsoin, että sinä olit taas saanut sen supervoimat. En mä saanut. Taksi tuli. En mie sitä siellä saanut. Hei! Lopeta tuo pelleily. Entäs en? Höh. Sit sä kuolet. Hei, älä töni vanhempia. Et sinä oo vanhempi kuin minä. Eikö mä tuolle tyyppi tässä olen. Ai jaa. Mikä juoksi tässä repun kanssa äsken. Niin. Sitten- Ai niillä on siis reppu. Mä katsoin, miksi niillä on noin oud selkä. Et sä tiennyt. Taksi! Minun. Minut jätit! No niin, tänne me ei päästy viime jakso, paitsi että niin se jakso meni pilalle. Siksi me ei tietenkään päästy tänne. Niin kun se YouTube ei ottanut sitä. Hienoa. YouTube. Taputusta. Hyi! Mä luulin, että mä... Julia. Ei mitään, panna vaikka paussia. Paussileipää. Mitä? Paussileipää, et sä muista sitä paussi keksi. En. Paussileipää. Paussi se keksi. No niin, tänne me ei päästä. Niin. Tää on se possi. Possu. Ei kun tää on välipossu. Mulla alkaa elämät loppua. Voi ei. Eikö käsi tuhoutu? XD. Ja oli tuo. Aika hienosti vaan tulee leijuu. It's died. Chile It käsiä. died. Se on käsittämättömän outo tyyppi. Se on käsittämättömän outo tyyppi. Ui. Ui, se kuoli. Yeah. Minäkin tunsin. Aika hienosti vaan. Joo. Fiksu ottaa mehun mukaan. Aika se, kun pitkä. pelaa. Tää on 8 miljoonaa. Ai jaa. Ra! Ja ei kun jump. Ra. Ei kun jump. Ei run. Jump or run or do what you want. Mä ammun ihan eri kohtaa. Meneepä sulla tosi kauan ja tuhonnut ne ajat sitten. Mä vaan ootan, kun sä tuhoat sen. Reilua. Tosi reilua. Heh, Et sä osaa hyppiä kunnolla. en osaa. Sä saat tuhota sun täysin, kun se on Jee. sun puu. Me ollaan kuvattu jo... Ohilja. Miksi? Joo, 9,5 minä ollaan kuvattu, mutta ketä se kiinnostaa? Kiinnostaa. Kukaan ei katso tätä, kun tää on niin pitkä. Just joo. Kaikilla on niinku puoli tuntia aikaa katsoa jotain videoa. Minulla ainakin. Mulla on huomenna koko päivä. Ai jaa. No kyllä mullakin, hei. Ei oo. Onhan. Ai. Hiljaa. Se oli kuin auto.
Sori, kun mä oon outo. En voi olla parempi, niinkö? Niin. Tietysti silleen. Ei tuu vieläkään. No niin, mä tiesin sitä. Suoja sinä minua, niin mä hypin. Jee! No niin, tän jälkeen tulee sitten possu taas. Tyypit tuli tielle. Okei, tämän pomon jälkeen varmaan lopetetaan. Ei. Tämä ainakin... Mitä? Miten? Et sä muista? En mä muista näitä, joo. Vai me pelattiin tätä vuosi sitten. No niin. Mä muistan ainakin. Tyylin se selittääkin kaiken. Ootappa. Hei, tehdään tästä toinenkin jakso. Okay. Koska tämähän on semmoinen aika pitkä versio. Mutta ei ole kuitenkaan loputon peli, mutta... Vai onkohan? Ei oo. Ei varmana. Mikä ilmanpalot tulee? Mä en ymmärrä, mitä Mulla on 2 elämää. Varoitus. Tyhmä. Mut tässä... Noniin, heippa. Heippa. Otanko mä nyt? Otat. Näittekö ne hyvin meneekö ne läpi? Siis välistä. Ai niin muuten, näähän voi rikkoa sillä... Mitenkä näitä... Ei. Jee. Okei. Me varmaan lopetamme sitten tähän. Ei vielä. Kyllä lopetetaan. Okei, me varmaan lopetetaan tähän. Sitten tämä jakso tähän. Ja Meidän retropeleistä. Ja me lopetetaan siis tämä jakso tähän. Meidän retropeleistä. En pysty sanomaan kunnolla, koska... Veli sihisee. Ei tiedä. Kattila pihisee. No niin, eli tämä... Me tehdään tästä seuraava Hiljaa! jakso. Hiljaa! Seuraava jakso. Ei! Niin. Okei. Ja tämmöistä loppuu tähän. Eli kiitos kun katsoitte. Nähdään seuraavassa jaksossa. Joten moikka!